Moi, olen Nalle Karhu. Ja nyt olen paha nallukka. Ja nyt minulle tulee Angry Birds. Tent. Minun pallini sattui niin perseesti. Ja nyt minä tiuhti zombi tai mikä viuhti persus onkaan. Zombi. Ai saatana. Nalle Karhu herää henki. Ja soosmorfi punttu. Nyt kilpikon. What? Melkein palleille. Alagabum. Märkäne huutautuu. Petri juomaa meillä on juhlat. Pienet sille rypätä pois huolet ja tuskat. Pienet sille puhun kielellä voitkos tulkkaa. On tässä abracadabra vedettiin muutakin kuin pulkkaa. Josten barin ei niinku mitään roti. Ryppyputken tulehduskat kävelen kotiin. Abracadabra. Käsi näkyy.